Todella paljon on tullut kysymyksiä viime aikana tästä, että missä mahtaa Chrome olla, kun ei Chromeista tullut pitkään aikaa video. Olisinko mä muistaakseni maaliskuussa laittanut sinne pääkanavalle silloin vähän esittelyvideo tästä Chromin 2020 ulkonäöstä. Eli tuli talvella tosiaan tuunattua tätä mopedia, tai mikä tää nyt onkaan, kevari, moottoripyörä, mopo. Mulle se on ainakin ihan täys mopo. Eli tuli tätä vähän tuunattua. Yliasentaja Pohmian lähetti mulle silloin siihen nämä tarrat, ja ne tuli asenneltua. On muuten oikeasti näyttävän näköinen sarja, tykkään erittäin paljon. Ja vanteethan on tuunattu vähän eri värisiksi, eli takana on tommonen, onko toi nyt pinkki vai liila vai mikä toi on, ja edessä on totta kai punainen, näyttää erittäin hyvältä. Pakoputki on aika kovia kokenut, eli mä laitoin vaan uutta teippiä päälle, mutta hyvältä näyttää, ja taakse pitäisi ehkä semmonen käsitakajarrusysteemi laittaa, koska täällähän on tosiaan tämmönen takahäkkikin, stunttihäkki niin sanotusti. Viime vuonna tuli siis ajettu ihan perustunttia ja vähän kumia poltettua, menikö 6 rengasta viime vuonna, ja no, en ole mikään ihan kovin hyvä stunttikuljettaja vielä, mutta harrastuksen se on ihan hauska, niin ajattelin, että nyt voisi tänäkin kesänä käydä ainakin alkukesästä vähän koittamassa, eli aika moni on kysellyt sitä, että missä se turbokromi-homma viipyy, mutta se on sellainen niin kuin hauska projekti, mutta toisaalta se pilaa sitten osaltaan vähän tämän mopon niin kuin ajo-ominaisuudet, eli tässä kunnossahan tämä keuli oikein makosasti, mutta sitten jos sitä aletaan vähän niin kuin sellainen huvikseen rakenteleen, niin sitten se idea menee ehkä vähän siinä. Kyllä mä sen turponkin tähän varmaan jossain välissä tässä kesällä ängen, kun löytyy siihen vähän aikaa. Se on meidän aikamoinen homma sitten, kun täytyy tehdä kaikki laipat ja semmoista suunnitella öljyn kierrot ja täytyy se moottoriohjaus sinne vaihtaa. Vähän kaiken näköistä, että se on iso homma, mutta tekisi mieli lähteä vähän stunttia ajamaan. Viime kesänä mä tein tänne siis semmoisen käsitakajarru-adapterin, eli se tuli tähän kiinni ja tässä oli semmoinen skootterin etujarru, kaksimäntäinen jarrusatula, suunnilleen sama kokoinen kuin tää, vähän isompi, niin tuli sellainen tehtyä, mutta se jäi silloin laittamatta kiinni, koska ei ollut tarpeeksi pitkää jarruletkua eikä kunnollista puristinta, mutta nyt sellaista löytyisi, eli tällaisen semmoisen Adeliinin puristimeen ja 2 metrin jarruletku, niin periaatteessa tähän nyt saisi käppärinkin aseteltua, mutta ajattelin, että ensi vuosi kuitenkin käydä kokeilemassa vähän niin kuin tällä nykyisellä setillä, että lähteekö se ajaminen enää, tuntuuko se oikein miltään ja saako sitä etupyörää enää ylöskään, koska tänä keväänä ei tosiaan ole siis ollut yhtään tämmöistä tapahtumaa, no yllätys, eli ei oikein millekään päässyt suojelemaan, mutta kyllä tässä nyt ajopaikkoja muutama olisi tiedossa, minne voisi lähteä seikkailemaan. Tarkoitus olisi nyt ihan lähiaikoina käydä Chromilla vähän ajamassa, että ei tässä nyt mitään ongelmaa ole, sen periaatteessa pitäisi lähteä jopa käyntiinkin, katsotaan lähteekö. En tiedä, siellä on ehkä vähän polttoainetta, mutta kai se siitä. No joo, kyllähän se lähtee, eli pyörä nyt ainakin toimii, ettei se nyt sen puolesta ole ongelmaa. Joo, täytyy Chromille varmaan keksiä tuossa jotain, että se ei jää ihan toimettomaksi tänne, että kuitenkin hauska pyörä kyseessä, mutta juu, ehkä siellä pääsee taas kohtapuolin keulimaan ja polttamaan kumia. Toivottavasti palattaisiin sellaisen merkeissä tässä joku päivä taas asiaan. En osaa sanoa. Rengasta en ehkä viitti kuitenkaan polttaa, koska tässä on aivan uusi ajamaton takarengas oikeastaan. Sillä on laittu joku 20 kilsaa, samoin kuin eturengas. Eturengas nyt ei nyt ihan sillä lailla kulku takana, mutta toi häviää tosta kyllä ihan muutamassa minuutissa, jos lähtee sitten sauhuttelemaan. Mutta no, katsotaan mitä tää kesä tuo tullessaan.